Voitetaan ja tapellaan, iloitaan ja rakastetaan. Täällä on pöytä katettuna, jos haluat mukaan, niin ois parempi jo iskekin. Miten ihminen voi ees olla aikuinen, kun tää on liian vaikeet. Samat naamat, päämäärät ja aikeet. Jos sanon niille, et mulla on kaikki hyvin, niin sillähän sen tyrin ja ihan kohta kompastuun. Miten kukaan jaksaa olla sellainen? Kuka siellä pohjaa huutelee? Voimaa ja valoa hei, sano sulle, et kukaan ei. Jo mäkin viha arkea, mut onhan siinä hyviäkin puolia. Mut kun jotain puuttuu, jonkun pitää muuttuu, muuten saatan suuttuu ihan muuten vaan. Miten kukaan jaksaa olla aikuinen? Ja kuka nyt poikaa kuuntelee ens? Sano sulle, et kukaan ei voi ikinä nousta tosta kuopasta mun. Vaivaa ja paloa, hei, kuka sun järjen vei? Ai et oo ikinä ollut minkään arvoinen, please. Kun musta tuntuu, et susta tuntuu, et joku muka vois ratkaista sun ongelmat, mut ei se mene niin, se on susta kiin. Onks sulla sit puoliks täynnä vai puoliks tyhjiä?